Meillä on eri tyylejä myydä näitä huonekaluja. Aika pitkälti meillä tulee asiakkaat ostamaan ne suoraan täältä. Täällä tehdään heräteostoksia, mutta myös harkittuja pitkäaikaisia ostoksia ja saadaan löytöjä täältä meidän myymälästä. Sitten me välillä myydään myös sähköpostin kautta, eli meille tulee sinne niin tieto, että joku asiakas haluaa ostaa tietyn tuotteen ja me tehdään sitten siitä myyntisopimus ja pakataan se asiakasta varten valmiiksi.